Kostamuksas piettih piirijoukkoviestimien kerehmö. Sie paistih sit, kui Karjalan piirilöis ruodajat joukkoviestimet vaikutetah toina toisah, ta kui net kirjutetah da sanallah eri tapahtumis. Kerehmö piettih piirilehtilöin toimittajien halkuhpanos. Karjalaisen kirjallisuuden klassikko Jaakko Rugojev oli peräisin Kostamuksen Suojärven kylästä. Kylä tuhoutui tulipaloon jatkosodan aikana niin myös Rugojevin kotitalo. Foorumiin osallistuneet piiritoimittajat paljastivat paikalle Jaakko Rugojevin muistolaatan. Tilaisuudessa lausuttiin Rugojevin on Karjalamme ihmeellinen maa runo suomen kielellä. On Karjalamme ihmeellinen maa. On kesäkuussa aamusarasta, on päivävuorokauden pituinen ja elon elvyttävä valoseen. On Karjalamme ihmeellinen maa, kun jouluku on tullut Pohjolaan. Yö milti vuorokauden pituinen, saa hahtan revon tulten tähteen. On Karjalamme ihmeellinen maa, kun meren selkä järvi muistuttaa. Sen peilen heijastuvat harjanteet ja taivan sinen toista virtain veet. On Karjalamme ihmeellinen maa, täällä kanssa kalevainen asusta. On suora rehti täällä ihminen, kuin pystypäinen honka pohjainen. Tänä vuonna Kostamuksen perustamisesta on tullut kuluneeksi 40 vuotta, kun taas Jaakko Rugojevin syntymästä 105 vuotta. Kahdelle merkkitapahtumalle omistettiin Karjalan piiritoimittajien foorumi. Foorumiin kokoontui Karjalan piiritiedotusvälineiden toimittajia ja päätoimittajia Kostamuksesta ja Petroskoista, Äänisen rannan Belamorskin, Segiason, Kontupohjan ja Muijan järven piiristä. Ensin he kävivät partisaanien muistomerkellä ja sitten istuivat pyörän pöydän ääreen. Istunnossa neuvoteltiin pienissä taajamissa tapahtuvien asioiden ja tapausten valottamisesta pienissä piirijoukkoviestimissä. Idea foorumin järjestämisestä syntyi viime tammikuussa. Silloin piiritoimittajat tapasivat Petroskoissa Karjalan päämiehen kanssa. Meille ei riittänyt aikaa pohtia kaikkia ongelmiamme ja jakaa kokemuksiamme. Haluamme tietää enemmän naapureistamme ja kertoa itsestämme. Meidän täytyy puhua ja vaihtaa mielipiteitämme. Meidän pitää kehittää uusia ideoita ja yhteisiä hankkeita. Joukkoviestimien täytyy välittää lukijoiden mielipiteitä, myös meidän täytyy ymmärtää paikallisia ongelmia. Tämän lisäksi foorumin osallistujat jakoivat mielipiteitään tehokkaasta vuorovaikutuksesta hallintoelinten kanssa ja pohtivat tulevaa Karjalan toimittajaliiton kokousta.